on testissä 2,5 CRF, eiku hetkone, 300, eikö tää Redmoto ole? Eli Italiassa kilvitetty enduropyörä, valkokilpinen ja tehty vastaamaan 300, eli Big Bore setti ja kartta ja kaikki. Ja tällä ajetaan kyllä niinku, voi sanoa, että kovan luokan veteraani enduroa. Timolle vaan terveisiä, jos katot videota. Hän on kovan luokan veteraani kuski. Enduros on ajanut hyvin pitkään ja ihaltavaa toimintaa. Ja muistan, kun hänellä Hondi on ollut pitkään, niin ekan kerran koeajosta on sovittu jo, en muista montako vuotta sitten. Ja nyt päästiin sitten testailemaan. Hondat ei mulle ole pyörinä hirveä kovinkaan tuttuja. Eli ei ole näistä sen enempää kokemusta. Mutta alkutuntumani aika jepa. Ja 2-4 vuoden pyörähän totta kai kyseessä. Ja se tossa kilpatoiminnassa niin on oleellista, että pyörä on uusinta uutta. Voin sanoa, että kyllä mulla tässä koko vuosi ollut itsellä aikamoista enduro kuumetta. Ja tää ei sitä todellakaan lievitä. Sain tosta vähän vinkkiäkin mekaanikolta, että mun pitäis istua vähän totta enemmän edessä, että tulee istua tunnin takana, että keula on hyvin levoton. Ja enemmän vaan vauhtia. Eli pyörä kyllä kääntyy, kun vittis vaan vetää. Ja suorallahan kuka vaan osaa ajaa kovaa, mutta mutkissa se erot tehdään. Ja mullakin se ajaminen on niin sen verran toispuoleista, että jotenkin tosi hankala tulla tolleen oikealle kääntyvää kurviin. Ja tää on tää vasemmalle kääntyvä kurvi, niin tää on jotenkin paljon helpomman tuntune. Tää on kyllä ehdottomasti kyllä välineurheilua. Kyllä mä voin sanoa, että kunnon vehkeellä niin on virusti mukavampaa touhua. Täällä on vähän kuralammikko. Uhuu, elämäni ensimmäinen ohitus enduropyörällä. Ohitin 60 Kawasaki. Kyllä tää on mielettömän makea pyörä kyllä. Tarviiko se kaupoille lähteä? Mä oon vähän huono siinä mielessä, että jos mä ihastun johonkin lajiin, niin siinä ei oo muuta vaihtoehtoa kuin lähteä kaupoille. Tää nelari antaa kyllä niin sikana anteeksi kuskin laiskuutta. Erittäin hauskaa hommaa.